Nyt on extreme. Siitä lähti. Mihin sä köytit sen köyden? Okei, hyvä. Minä laitan omaa kaulaa. Ehkä miekin laitan tuohon ranteeseen sitten. Mitä? No, älä huoli, mä otan kaikista videokuvaa. Ai saa! Ai niin, Juhalla ei ollut kelluntarengasta vielä. Ai niin, sä et ottanut mukaan jo. Eli tarkoitus on päästä tolle keskimmäiselle saarelle ja siitä jatkaa sitten täältä tän niemen kärjen kautta tonne puolelle. Ja siitä päästä taas yli. Selvä. Sit mennään. Ei se ole mikään. Tästä. Tää. En miäkään. Ota Olli just tää suunta. Tässä on tosi matalaa. Niin vittu. Minä sanoin, että se käy sillä ihan saatana helposti. Ja siellä paniikoit vittu. Ei tässä on virtaa ollenkaan. Kohta saattaa Olli vähän topata. Eiks me tästä jatketa vaan yli? Häh? Ei myö kalasteta, kun tultiin leikki. Okei, oota me pysähtä.